Tapa onni. Ei. Älä puhu tommosen. Matchlog. Dance boy. Oi! Nonni. Nonni vittu, siinä oli. Mistä? Tämä ympyrä täällä takana. Ympyrä täällä takaa. Vittu kun sä ammuit, niin ne kuuli. Eikö? Ei. Ah, se on tän talon takaa, vittu, tässä meidän edessä. You exposed. Ei tää on ympyrä talo, vittu. On. You exposed us, vittu. Vittu, mä ajattelin, että tuosta eri talosta oli tuo...